Moi, se on numero Hyytelkalla taas uuden videon parissa. Tossa mä yhdessä vaiheessa tein Instagramiin semmosen valomiakkataisteluvideon ja nyt mä näytän teille, miten semmonen efekti tehdään. Niin me halutaan sitä PVC-putkesta nyt valomiakka. Mennään Fusion tabille, laitetaan siihen merge ja backgroundi. Yhdistetään ne. Vaihdetaan backgroundin väri valkoiseksi. Siihen voi halutessaan laittaa pienen vivahteen, mitä ei oikeastaan huomaa sitä väriä, minkä sen valomiakan haluaisi olla. Sitten me tehdään polygonimaski ja maskataan nyt tämä valomiakka tästä irti. Noin. Ja nyt se on tossa. Ei tarvi olla hirveän tarkka eikä tää oikeasti kiinnostaa, että onko se maski nyt just silleen. Sitten me mennään tähän backgroundiin, painetaan Ctrl-välilyönti. Haetaan täältä glow, koska meidän tää valomiakka ei nyt hohda. Niin näin me nyt saadaan se hohtamaan. Me halutaan punainen valomiakka ja me laitetaan punainen tuohon yksin. Sitten me voidaan näitä vaihtelemalla nyt vähän niinku tätä meidän tasoja ja miten me se nyt halutaan. Ja sitten me träkätään manuaalisesti, voisin tähän hienosti tekoälyä käyttääkin, mutta mennään frameiltä. Paitsi jos ei hirveästi liiku, niin sit voi ihan niinku 3 framea kerrallaan. Okei, no nyt se on vähän huonosti teräkätty, mutta siellä silti saatte idean, te voitte tarkemmin ja mulla ei nyt tässä hirveästi aikaa ole. Nyt me tehdään pikkuinen kikka, joka saa näyttää 10 kertaa paremmalta. Nyt me painetaan tässä, kun on backgroundi valittuna, niin painetaan Ctrl ja välilyönti. Tällä kertaa haetaankin Gaussian blur. Siellä se tuleekin. Ja lisätään se siihen. Sitten ihan pikkunen. Tommonen. Nytten se on aika lailla valmis. Se oli semmonen. Toivottavasti tulee käyttöön ja jos tulee käyttöön täkättyä mua ihmeessä sinne, niin kiitos.